Terive. Peukku pystyy kun hommat alkaa, peukku alas kun homma on loppu. Ja kantopalvelu Tampere Pirkanmaa käytettävissä. Ne 95 kiloa löysää tai kireitä lihaa tilanteen mukaan. Ja tässä jälleen tuli heitettyä tämmönen lauantaipäivän ratoksi tämmönen pikkainen keino eteenpäin. Tällä hyvässä talkoohengessä mahdollisesti saa villisikaa muutaman kilon palkkioksi. Katsellaan, metsästyskausi on meneillään. Pieni riistakin käy, mutta ei kieltäydytä käteisestäkään. Ja homma käy mutkattomasti, eli autan tällainen niin sanotusti ihmisiä pulmatilanteissa. Ja itseni lisäksi löytyy sekä 2- että 4-raajasta apua tilanteen mukaan, yksikössä tai monikossa. Että jos tällä pojalla sattuu käymään niin, ettei muuta kuin suu käy, niin homma silti luistaa. Ei muuta kuin yhteyttä näihin hanskoihin ja hanskojen pitelijään, ja se on moro!